tuokin korvasta tosi teille kukkalle. Neljän aikaa soittelemassa. Nyt ei muutu kuin, että joku soittaa. No viesti tuli vain. No niin, ei muuta kuin terve. Niin, tovideot jäi nysääksi. Niin. No ei siinä mitään. Kesähän on vasta nuoria. Ja hiittohehtaareita on tulossa vielä vaikka kuinka huurmykkeni. Nyt mä tuota... Ollaan niin tämmössä hommassa. No osaako sieltä mä nuhnuta vielä? Voi. Niin se vaan näkyy siilo tää. Mitäs täältä tarttee touhaata? Joo, kerrotaanpas vähän tästä kuviosta. Rehuaju loppu noin 30 minuuttia sitten, kun se on 3:30. Neljä aikaa. Minä sain niitettyä eilen illalla 10 jälkeen. Kun minä en tykkää tätä hommasta yhtä tällä pyöräkolla. Vaihdetaan reaktoriin heti kun on mahdollista. Mä voin isoakin kun vieras ihminen. Niin tuota... Puolisen tuntia sitten saivat... Tai lopettivat rehuajun. Minä lopetin 10 jälkeen niittämisen. Lähdin nukkumaan muutamaksi tuntia. Ja tuossa vielä tuo... Ilipo tulloo. Kansa vähän myöhemmin tuossa aamulla. Minä tulin tänne polkemaan tätä siiloa. Ja Antti just tuossa työnantajani just lähetettiin ylävitoset tuossa ja se lähti nukkumaan ja minä jäin tänne touhuamaan vähän tasoittelen ja poleksin tämän loppuun ja sitten vedästään muovin pian. En tosiaan tässä teossa taas kuva kerinyt kumpoamaan sitä kärriä ja slippuria ja muita. Siellä onkin uusi slippuri tälle kaudelle, niin kuvataan sitä jossain vaiheessa. Lisempätään. Niin. Näitä rehutekoja tulloo vielä pois poikkeen ja monta kertaa. Tämähän tämä huuttaa kun vanha alliskonsa tämä on. Tässä tää hyttylä on liikaa lisää aikaa. Pitkät tuota vuoron tekaasivat tuossa aio ite kukkiin tietysti omalta osaltaan, mutta vähän sen kosteen sutjakaksi jäi tämä viimeinen, mutta niinhän se kuuluu ollakin tämä pintarehu hitsun verran kosteempaa, mutta ei tietysti liiankaan kosteita tämä äkkää. Niin. Siitä hyvää tulkoon. Rehuahan rupes sitten loppua, kunhan se on. Täytyy sanoa, että tämä on ihan identtinen vuosi. No, ei nyt ihan, mutta hyvin likeille viime vuoden kanssa. Myös tämän rehunteon osalta, että viime vuonna katsottiin kanssa, että sitä ei sitä rehua lähe. Ja nyt katsottiin kanssa viimeisessä 50 hehtaariin asti, että sitä no 100 hehtaarin puolessa välissä, niin tuota, että sitä ei lähe, vaan sitten sitä rupesi loppua kohden lähtemään. Just nämä, mitä ne ajoivat nyt viime yönä näitä rehuja, niin siellä oli ihan hyvää satoa ja tässähän on multitaskattu näitä hommia. Ei nyt tietysti itse kaikkea urakoiksi ja levitti yön seutuu aina lietettä tästä pihasta aina toissa yönä tai viime yönä levitti lietettä sillä aikaa kun se lippurporukka oli elpymässä, niin se tästä pihasta ajoo lietettä tuohon kerätylle lohkolle, että on ollut tehokasta tuo hommaloinen.
tuota suahaa sitten. Ja nythän sieltä on se iso sadealue taas tulossa, niin tuota, tässä on uuteen kasvuun tuo nurmi sieltä, että huomenna todennäköisesti rupeaa taas apulantoja levittelemään. Pitää laittaa Nikon ajelemaan niitä tuonne pennon laittaa ja niitä ruvettava levittelemään ennen juhannusta suahaan ne. Se on kyllä liikkoa. Manttuu tässä keskellä. Voisikin tätä kuitenkin vähän jyrätä tässä vaiheessa, niin. Vai ottaisiko tää suorita tuon raktorin jo aiemmin? En jaksa ruveta vielä niitä lommoita heittelemään poikki. Mä heitän tuon noukkarin tuosta toisesta ja myö siihen tuon jytään. Minä nyt tuon jyrään tähän. Paitsi että tässä on niin hirveä lantto, että tähän pitää saada rehuvaa. Ei voi tällä aseeksi jättää tätä. Kummaltako laajata myös otetta? Vasemmiston puolelta vai oikeiston puolelta, kun myös tähän? Sitten katsotaan vasemmiston. Ketä jo ottaa vähän se pakkista. Jotain tämä ykköstekohan tehdään tähän isoon siiloon tosiaan. Tää isoimpaan siiloon mikä on tässä. Tämä nyt X määrän aikaa kiinni tämän siilo ja sitten kun onko montako viikkoa se nyt en muista kukko, enkä se ole mitään. Eihän se ollut kuin 6 viikkoa, kun se on se minimi aika tuolla vain 4 viikkoa, että se voi aikaista. Niin sitten aikaistetaan tämä siilo ja ruvetaan tietä. Jos ruvetaan, niin tietä pitää sitä syöttämään ja tosiaan ne murskeviljat tuon litisten tuohon syksyllä sitten. Jaakka nyt sattuu semmoset puintivelit joskus tuohon. Ja kyllähän tässä on tätä. Vielä ei siivota tuota päisteitä tuosta. Tässäkin on vähän liikkoa tuossa reunassa, että jyrää tähän ensin, että katsotaan mistä se rupeaa muuttumaan. Moi. En ole ikinä muuten ajanut ventistä tankkia niin tyhjäksi kuin ajoin eilen niin tässä. Rupesi oikeasti summerit huutamaan. Tänään en sitten otin riski, enkä tankannut sitä sitten yöllä tai illalla. Muuten niin sinne, niin ottaa tuota, että vieläkö se lähtee tuolta vai joko se on ilmoittamisessa. Moi! Jyrään tynkä sieltä. Jyrää painaa. Vai jo 4 tonnia ja se on noista junapanon pyöristä tehty ja siinä on tosiaan tämä Volvo-soviite. Kateepintarisoviite. Volvo-soviite. Tässä tällä puolella ja sitten on tuo 3 piste sovitettuna toisella puolella, niin tämä on sillä lailla näppärää tässä. Pystyy lennosta touhuamaan tämän kanssa. Ja tuosta kun katsotaan noin, niin tuossa on näköjään baarumin ilmaa. Mutta mikä sitä on tässä tuo kellunta ei nyt oikein niinku
pulaa tässä lehdessä. Tässä se toimii. Noin, mutta ei kun, no niin, no kyllähän se työnnättää, kun vetämällähän se toimii, kun työnnättäähän se tuota kelloa ilman, kun se on tuo jyrään niin raskas tuo. Taisin silloin sillä siilotyöskentelyvideolla viime syksynä taisin tätä vähän jo tuota noin kun nyt lyhyen kellon alle, niin se ei tuota ennen nouse kattoon. Tätä jyrreä taisin vähän jo mainostella siinä esille. Voihan se olla, että siitä joudutta nyt kahtomaan. Parempa tää paikkoa en keksi.
En mä uskota, että mä tällä pyöräkoneella kikkailin ja laitetaan tämä tuohon traktoriin, niin se on jotain, niin sillä minä tykkään enemmän tuolla. Lähden tämän tiivistää tämän pyöräkoneen paljon paremmin, mutta mut muut. Mä oon tottuna tuolla touhuamaan, niin heitetään tämä jyrää tästä pois ja ottaa sitten lisää mentaalin kopiista. Joo, nyt on vaihdettu tutumpi kone. Mä oon tämä aikaisempi CT-100, mutta sitä kun aina tuota, niin miettii, että missä kaikessa pystyy tätä automaattiohjausta hyödyntämään, niin hyödynnettähän sitäkin tässä polkuhommassa, niin ei tarvi niin paljon tuota rattia pyöritellä. Tässä nyt näkyy vähän lohkoja. Teillä pitäisi olla joko sama, niin testinkin pitäisi olla. No, missä se? Onpas niitä paljon tässä. Tuossa on testi. Bam. Ajolinja. Otetaan tuo muoto tuosta, niin näin kun otetaan AP-linja. Tuo AP-linja käyttöön ja laitetaan tuolta tehdä uusi AP-linja siihen. Näin. Tuosta. Noin. Hyvä. Milloinko se on vielä linjassa? Tuossa on hyvä. Noin. Korvataan nykyinen ajolinja. Sitten pitää varmaan joku konekin keksiä tuonne perään. Tuolta. Mikähän sinne laitetaan? Koska teillä semmoista, mitä meillä ei oo ennen. Laitetaan työkone ykkönen. Tuolta muutetaan. Paljonko me pistetään? 1,50 m ajouraa väliin. Eiku, perhana. Työlämpöys pistetään 2 metriä. Noin. Tuolta aktivoidaan se. Joo. Sitten otetaan tuosta ajolinja ja nyt se ajella. Itse. Ei tarvi ihan niin paljon, kun mä oon niin työlästä muuten, niin tuota rattia kierrät. Jos ymmärrätte, mitä tarkoitan.
Kyllä nyt ollaan taas niin vitsikkäillä tuulella. No niin. Nyt sitä on polookkein mykytetty ja taavetti on siinä parkissa. Niin. Sitten aloitetaan se kaikista mukavin operaatio. Eli mulla nyt ei joku kaksi kättä, mutta mä nyt yritän just näin yhdellä talikolla pariin. Minkälaisia? Tuossa on tuommoinen uusiakin hankoja. Nyt on varmaan tuet tullut, kun uusia hommat. Mikä olisi hyvä? Tuo on paras. Mä en tämmönen kahvan suomi. Lähdetään siivottaa nuo reunat tuosta. Vettäkin ruppee satamaan ja kellokin ruppee olemaan sen verran pikkuhiljaa. Että varmaan tänne ruppee pikkuhiljaa apukäsiä tulemaan. Varmaan minä aloittelin jo kuitenkin. Tää heitte kepillinen ja jatketaan siitä. No niin. Terve. Apulaisia rupes löytymään. Löytymään. Nyt ollaan reunat on siivottu. Vielyne on polettu. Nyt tuota kiskasta vakuumi tähän keskelle. Pojat ottaa siinä kiinni. Yritetään pysyä suurin piirtein keskellä, niin tuonne 100-metrinen rulla tuo 18 metriä leveitä. Ja mä vakuumin vetää sitä ensiksi ja sitten käsipelissä tai jalkapelissä juostaan tuo paksumuovi. Niitähän on niitä tuplamuovia, missä on vakuumia. Pielysmuovi samassa, mutta myö ei olla niitä käätetty ainakaan toistaiseksi. Jonkun verran jostain joskus kuulin sitä, ainakin itse kuulin, että mitenkä se on. Ei välttämättä ihan niin hyviä kokemuksia ollut siitä immeisillä, mutta kaipa sitä joillain on sitten. Niin eipä sää, kun tällä tämmösiä atleetikoita ollaan kaikki, niin äkkiähän sitä nyt yhä 70 metriä juoksuttaa tuota muovia tuolta kun väittää vaan. Minä istun kopissa ja katson, että se eti bussi rulla tuosta piikistä, niin se on se tärkein rooli. Noin. Siihen muutama kytää metriä vielä jää pistää Pedro katkaisoo sen siitä. Hienosti loistava. Nyt nämä ruppee se siitä levää tämän toivon mukaan. Ja minä lähden hakemaan sitten jo pielyskalaavo tuolta ja sieltä tullaan. Näköjään rahtialuksia kaksin kappalla. Ei mennä tuohon etten. Näkyyköhän sitä kamerasta. Tässä tullaan ensimmäinen täysperävaunu. Täysperävaunu yhdistelmä mennä siinä. Sitten tullaan tuota. Vai onko se puolikas tuokki? Se voi olla. No tämä on ainakin puoliperävaunu. Rekka. Lietteen siirtoyhdistelmä, se on käännissä tuossa. Noin ikkästi. Ostakkeen siitä lieten vaanu itellenne. En kyllä tiedä, onko se myynnissä vaan. Varmaankaan se on, jos tarpeeksi joku maksaa. Nuppi ei ainakaan. Semmosta. Näpäs lähden ehtimään muovia.
Joo. Sitten Anni vuorossa seuraavaksi niin tämmönen urheilusuoritus. No niin pojat, ei muuta kuin kovia vetoja siitä. Minä voin sitä jarruttaa, ettei liian kovasti mä näen. Sulla vaahto saa muuten. Nee. Maybe change side. This little bit move this rope. It's very hard to pull. Okay. Here too close. Okay, so need move little bit. Yes, yes, you will try back. I will move this rope. Okay. Maybe it's really but very hard. I don't know if it's enough power to. Yes, yes. Yeah, you have power. I got the power. Power. I put it down. Saatteko te jo siinä sen siirretty? Meillä on... Koittakee nyt piätteen, milloinka se on siinä kohdalla. Nämä pojat ossoo ja tekee kyllä pojat. Varmaan kaikki on vanhempia kuin minä, niin tässä on hirveän hyvää pojitella. Pojitella! Eka juoksuvuoro ottaa sieltä pojat ja pojat. Noin, tämä on tämä mukavin vaihe. Nyt alkaa se minun vaihe tässä seuraavaksi. Ensimmäinen heitti jo rukkaset tiskiin. Minä vahin tässä, että se pyörii oikeaan suuntaan nyt tämä. Lappukaa kunto! No niin. Että se on. Joo vaan, kuitenkin sen muovi ollaan saatu jo. Mä olet nippu sitten ja puolessa välissä on nyrkimmäntä värejä. Joo, nyt ollaan pesty tähän vaiheeseen, että... Tai ollaan kai tässä valla vähän saa, että käyty pitelemässä ja itikoita hättyttelemässä. Ei se kato näitä videoita. Siihenhän me luotin. Niin. Tähän. Minkä? Tämä konne. Onpa ollut huolimatta. Mitä se tuo on jättänyt? Ja nuokin painaa nuo renkkaat tuossa, niin... Hä? Röyttää niinku... Tuluhasvoja. Ai satana. Hyppähän sinä sen pojan... Ai... Tämä on aika pitkään tällä aamalla ollut. Minäpä. Ihan haa. Ei voi enää. Sä? Mihinkä aikaan tehtiin rehut? Kyllä minä... Sä jo raattasin. Muutamaan kertaa raattasin tuossa. Katsotaan. Näin mä kytin niin. Niin, no sitä en kerto. Kekoukomeen. 2 päivää ja 200 hehtaaria ja... Vähän reilu. Niin. Niin on, niin hirpa harreina. We handle this side. Now you need to take this 5 minutes back. Okay, we'll try to work with 2 hands and 1 leg. Yes. Don't use knife. You remember?
Anteeksi noin. Ei saa noin. Hei, katoppa ku siellä ei pysy könkkä. No niin. Mä lähtin nyt ihan. Könkkä siihen ei pysy perässä. Huono lonkka. No, rikinä sä säkin toisessa kertaa. Kukahan se päättelis toisen teon siihen? Meillähän olisi saana iltajuttuna. Ai niin, oli. Sovittu. Onkohan sitä silloin ne rikkinäisiä pussukoita? Joo. Purkika. No, no niin. Ei tule. Ei tule mitään. Mä kyllähän tämä ruppaa niinku voiton puolella olemaan. Ota, nostetaan tuossa läsit pois. Mä hävisin itiikat. No nyt ei ihan, mutta aamulla oli. Katoppa kun lisää työvoimaa. Mitä? Noi. Mä tämmöstä tämä. No joo. Sen vaan rupes, niin tuota... oi, oi, oi. Homma rullooma. Rullooma, rullooma. Tässä niin tuota... Renkaan sivuja kannellaan tuonne... Vielä ja... Ja... On kyllä niinku... Nyt on tehokasta. Aivan loistavaa. Katsotaanko pikku jänis kevennys? Rusahakon poikanen sinä. Mä jäätti ainakin 4000 männen. Kyllä sinä vaan tässäkin sopi menemään aikko. Tai siis huolellisesti ja tämä pitää tehdä, että ei tämän kanssa ei pidä kiirehtiä. Mutta tuota... Hyvin on kyllä mäännyt tässä. Tähän niin kyllä, jos vaan porukka tai sattuu suomaan jostain, niin vaan aina helpottaa. Ja ainahan tuota on porukka siihen suotu, että mitä enemmän sitä on, niin sitä vähempihän sitä joutuu yksilönä tekemään. Ja kaikki puhallettaa yhteen hiilleen, niin se sitten helpottaa hirveästi. Nyt on tosiaan uusi keksintö tämä. Pehtori kun laiskana immee sinä keksii näitä uusia juttuja, Nyt pitää taas ajaa tuonne, mitähän se tarkoitti tuo, mutta... Uusia juttuja, niin tota, tällä kertaa keksin tämmösen, millä saa renkaan sivut napsun verran pitemmälle tuonne. Siilumpu jäälle ja... Nyt tätä nostojipiä hyövynnä tässä kyllä tämä niinku jonkun verran jeleppo. Se liinalla nostamissysteemi ei ollut ihan näin nopea, kun ne on järjestyksessä tuolla nuo. Taas keskittyä ja sitten viskataan tuosta noin, se tuli sieltä poik. Touhuttava. Ei sinä mitään. Ui ui, tiellä on touhua. Aikeita tuli jota väestettää. Vitsi, vitsi. Pistetään majakkaan pieni, niin tuota... Majakkaan pieni, niin eipä enää suojatiemerkkiä eikä tuossa nyt mitään sattunut. Joo.
katsotaanpa loppuun tulemaan. Minä tässä nelikuttelin kantoon näitä. Tästä tullaan vähän tämmönen erilaisempi kuin normaalisti nämä rehuntekovideot, mutta kesähän on vasta aluillaan. Ei se ole mikään